koulutuksen tulisi valmistaa opiskelijoita työtehtäviin, joita ei vielä ole olemassa, käyttämään teknologiaa, jota ei vielä ole keksitty, ja ratkaisemaan ongelmia, joista emme vielä tiedä yhtään mitään. Ja tämä nähdään usein haasteena, mutta positiivisena haasteena. Me eletään kuitenkin maailmassa, jossa työelämä muuttuu nopeasti. Tutkimukset osoittavat, että on tärkeää valmistaa opiskelijoita maailmaan, jossa olennaisia taitoja ovat ongelmanratkaisukyky, luovuus, analyyttinen ajattelu, yhteistyökyky ja viestintä ja sosiaaliset taidot. Tutkimusten mukaan 3/4 kaikista tehtävistä tulee vaatimaan teknologiaosaamista vajaassa vuosikymmenessä. Täällä modernissa oppimisen tilassa pyrimme tuomaan esille teknologiaa, jotta kouluilla on jo siellä käytettävissä ja jota voisi hyödyntää paremmin. Autamme sen lisäksi oivaltamaan, miten sitä teknologiaa voidaan hyödyntää sillä tavalla, että se palvelisi opiskelijoita, opettajia, hallintoa ja muuta henkilökuntaa, ja miten sen avulla voidaan valmistaa opiskelijoita muuttuvaan työelämään paremmin. Meidän havaintojen perusteella suomalaiset koulut on aika nopeastikin omaksuneet Microsoft Teamsin ja sen hyödyt koulumaailmassa. Ja tavoitteena täällä on käydä läpi perusteiden lisäksi konkreettisia asioita, miten se helpottaa opettajan työtä, miten tehtävänantoja, palautus toimii siellä ja miten ne asiat, jotka ennen vei paljon aikaa, taas helpottuu Microsoft Teamsin avulla. Lisäksi me halutaan eritasoisilla haasteilla vähän haastaa vierailijoita, jotka täällä käy. Pitäkää opettajakokous Teamsin välityksellä, tai jos omalla paikkakunnalla on pitkät etäisyydet, niin pitäkää vaikka vanhempain vartti Teamsin välityksellä. Ja jos on edistyneempiä Teams-käyttäjiä, niin ottakaa kolmannen osapuolen sovellus käyttöön sieltä, esimerkiksi vaikkapa Thinglink. Yksi tärkeimmistä asioista, joita me käydään läpi täällä, on saavutettavuus ja saavutettavuustyökalut. Eli jos opiskelijalla on vaikka jotain rajoitteita, on lukihäiriöitä tai on vaikeuksia opiskella suomen kieltä, niin kaikki ei vielä tiedä sitä, että Microsoftilla on olemassa jo maksuttomia työkaluja, joiden avulla on paljon helpompi omaksua oppimaansa ja kehittää lukutaitoa esimerkiksi. Koulut on lämpimästi tervetulleita tänne kuulemaan, mitkä on Microsoftin ratkaisut liittyen koulutuksen digitalisointiin, miten osallistaa opiskelijoita paremmin, miten teknologia voi olla opettajien tukena tehokkaammin ja mikä on helppo laitehallinta. Ja jos meidän visio liittyen koulutuksen digitalisointiin pystyy jollain tavalla auttaa teitä omassa arjessanne kouluissa, niin siinä tapauksessa me koetaan, että ollaan onnistuttu. Digitalisaatiossa kyse ei ole teknologiasta, vaan ihmisistä.